5,5 vuotta. Ja se on aika pitkä osa elämääni. Voin sanoa, että aika riemukasta touhua. Ja johtuen tästä niin olen säveltänyt tällaisen laulun Manifantti-laulu. Ja haluaisin myös, että manifantitkin laulavat tätä, ja tuossa on sanat, se kertoo se. Manifantti duu, taika duu duu, manifantti duu, taika duu. Joo, niin reinataan meidän. Ei voi napata. Hetkinen, tää alkaa Tää on aika rytmikästä, on tosi. Tässä kerrotaan Afrikasta ja Rautalammesta. Etkä lähtikö heti, vaan sitten tuonne kertosäkeeseen. Koko biisi ihan persiitteen. Viidakosta Afrikan, kuulen laulun lukkakan. Manifatti tuu taika duudu, manifatti tuu taika duudu. Aika hyvä. Joo, ei. Se oli siinä, no ei. On valmiita. Viidakosta Afrikan, kuulen laulun lukkakan. Manifatti tuu taika duudu, manifatti tuu taika duudu. Hyvä! Kaikki pienet apinat, pikku veikeät, laulavasti tuu taika duudu, manifatti tuu taika duudu. Hyvä! Mitäs tiimin hienot jutut oikein tarkoittaa? Salaisuus se suuri on, ei siitä selvää saa. Ihmis tekee ilmettää, varmaankin vain sanat nää. Manifatti tuu taika duudu, manifatti tuu taika duudu. Nyt tulee soolo. Se loppu. Rautalammen piilossa, Vantinkylän pieni on. Nimensä tuu taika duudu, manifatti tuu taika duudu. Hyvä! Vantikkansa kylän sen, elää siellä laulaen. Manifatti tuu taika duudu, manifatti tuu taika duudu. Joka ilta puisen rumpun kaiken siellä soi. Koko lammiväki innoissansa karviloi. Tanne kiihtyy vaikka kauas metsään kantautuu. Manifatti tuu taika duudu, manifatti tuu taika duudu. Tää kertoo Jussista tää seuraava kerta. Vantikpoika ryytylle, baariin lähti tyttösen. Kohta siellä tuu taika duudu, manifatti tuu taika duudu. Kysyin mikäs nimes on, vastas tyttö vallaton. Manifatti tuu taika duudu, manifatti tuu taika duudu. Tuulen kuusen alle vantti tytön johdattaa. Mitäs siellä tapahtuu, se itse arvattaa. Keskeisemmin leikkosi, ehkä tyttö muistasi. Manifatti tuu taika duudu, manifatti tuu taika duudu. Jee! Kiitos Retin. Tämä oli ihokarvoja hykerryttävä, sykerrättävä esitys vai mitä Makku? No kyllä vaan oli. Mies soitti kaikilla raajoilla. Minä en ainakaan keksi yhtään muuta raajaa, millä hän olisi voinut soittaa. Vai keksitkö sinä? En keksi.